Emmanuelin kirja, käsikirja maailmankaikkeudessa matkaavalle, koonneet Pat Rodcast ja Judy Stanton. Luku 2. Jumala, valo, Kristus ja syntiin lankeemus. Sinä ja Jumala olette yhtä. Kun mieli, sydän, sielu ja ruumis lopulta sulautuvat yhteen, sinussa tapahtuu täydellinen virittyminen. Se vapauttaa sinut jälleen syntymän kiertokulusta. Tämä lopullinen itsesi toteuttaminen on myös Jumalan toteuttamista, sillä sinä ja Jumala olette yhtä. Sinä olet tehnyt matkaa niin monen elämän ajan, tajutaksesi juuri sen. Miten voin tuntea Jumalan tai syvimmän itseni, kun en ole edes varma, uskonko näihin asioihin? Usko ei ole älyn asia. Se on tunne. Sinun ei tarvitse uskoa. Sinulla pitää olla vain aikomus uskoa. Et voi ruveta uskomaan tahdon voimalla, mutta kun olet raivannut esteet, usko astuu esiin, koska se on luonnollinen osa sinua. Tunteaksesi todella Jumalan, sinun on otettava selville, kuka sinä olet. Sitä odotellessa voit ajatella, että Jumala on korkein totuus, laajempi todellisuus, luonnon järjestys, jumalallinen turva ja rakkaus. Tarkoitan tällä ikuista todellisuutta, joka on antelias, hellä ja rakastava. Voit antaa sille minkä ihmishahmon ikinä haluat, mutta kun olet viimein löytänyt oman ytimesi, oman loistavan valosi, tiedät, kuka Jumala on. Mielesi ei voi mitenkään ymmärtää Jumalaa. Sydämesi tietää jo. Mieli tarkoitettiin sydämen käskyjen toteuttajaksi. Mieli vastaa kysymykseen miten, ei mitä. Mitä on syvempi juttu? Kunkin yksilön sisällä suurin sota käydään älyn ja sydämen välillä. Kun sydän sanoo, näin se on, ja äly sanoo, minä en ymmärrä, siksi en usko. Kun olet toisen ihmisen seurassa, seurusteletko tosiaan mielen kanssa? Vai puhutko sielulle, ja mielet häärivät koettaan pontevasti panna kaiken järjestykseen ja sanoiksi? Kun mielesi kysyy miksi, huomaat, kuinka helposti se tyytyy pinnalliseen vastaukseen. Kun sydämesi kysyy miksi, se tahtoo vain Jumalan totuuden. Sydän on teidän erehtymätön kompassinne. Sydän tuntee sielun paremmin kuin mieli. Ellei mieli ole sydämen palveluksessa, mielestä tulee kiero ja väärä isäntä. Ei ole muuta oikeaa tietä kuin se, joka teillä jo on suunniteltuna sisässänne. Sen löytämiseksi teidän on kuunneltava sydäntänne. Muuta keinoa ei ole. Kun pieni mieli pelkonsa kynsissä on jäykkä ja haluaa kontrolloida, syvempi puoli teissä alkaa kuiskata totuutta ikuisesta turvallisuudesta ja ykseydestänne Jumalan kanssa. Joten kuunnelkaa sydäntänne. Siellä on teidän valonne ja totuutenne. Sinun tahtosi ja Jumalan tahto ovat yhtä. Tämä on niin suloinen asia kerrottavaksi, ja sitä on niin vaikea uskoa. Kun alat luottaa sydämeesi, tajuat, että kun jokin tuottaa sinulle iloa ja täyttymyksen onnea, siinä puhuu Jumalan tahto sinun sydämesi kautta. Sinä synnyit tänne Jumala sisimpäsi sisimmässä. Etkö siis voi luottaa, että tämä sisin puhuu sinulle? Luota myös, että minne sydämesi haluaa sinut viedä, sinne Jumalakin haluaa sinut viedä. Joka kerta, kun tulet tietoiseksi kaipuusta Jumalaan, hiot pois hitusen vastustusta, sielun karheutta, joka yhä jollain tasolla kieltää Jumalan tahdon. Jos lasket merenrannan hiekan jyvät, tiedät,
Kuinka monta kertaa tässä elämässä ja jo eletyissä olet halunnut olla yhtä Jumalan kanssa? Kun sanot sydämestäsi, minä haluan tietää Jumalan tahdon, se on perustavanlaatuista vapaan tahdon käyttämistä. Näin voi tapahtua vain vapaan valinnan pohjalta. Antautumiseen ei voi liittyä pakkoa. Vapautumisen tahtominen tekee vapautumisen vaikeammaksi, koska se ei anna periksi tahdolle. Se antaa periksi periksi antamiselle. Antaudu omalle todellisuudellesi, omalle aidolle luonnollesi. Niitä ei kukaan voi ottaa sinulta pois, eikä niitä voi toteuttaa kukaan muu kuin sinä. Antautumisesi syvetessä oma itsenäisyytesi korostuu entisestään. Antautumalla otat oman elämäsi täydelliseen hallintaan. Antautuminen on valinta, ehdoton, henkilökohtainen valinta. Täydellisesti ei voi antautua kuin Jumalalle. Kaikki muu antautuminen on symbolista. Antautumista voi pitää teoista itsekkäimpänä, koska se vie totaaliseen täyttymykseen. Kun ihmisen tahto on yhdenmukainen Jumalan tahdon kanssa, olemassaolo on vaivatonta. Sillä sisäinen viisautesi on paikassa, jossa on hyvä olo ja kevyt kontrolli. Tunteaksesi Jumalan tahdon läsnäolon, sinun on tarpeen kuunnella niitä monia ääniä, jotka asuvat sisälläsi. Kuulet siellä pelon, raivon, ristiriitojen, uppiniskaisuuden, kaikenlaisten illuusioiden ääniä. Kun ne käyvät sinulle tutuiksi, silloin sisäisen viisautesi lempeys, pehmeys, lämpö ja valo kuuluvat yhä helpommin. Ne nousevat vastakohdaksi noiden muiden äänien sekasorrolle, jonka alle sisäinen tieto peittyy. Sisäinen tieto, joka on Jumalan tahto. Jokaisen sielun viimeinen oppitunti on täydellinen antautuminen Jumalan tahdolle, jonka voit kuulla omassa sydämessäsi. Ei tarvitse puskea vihuria päin. Voi taipua ja tulla osaksi tuulta. Yksittäisen sielun suhde maailmankaikkeuden sieluun, Jumalaan, on hyvin samanlainen kuin minkä tahansa energiahiukkasen yhteys energian lähteeseen. Te olette osa tätä kaikkea syleilevää, ikuista voimaa. Jokaisessa jälleen syntymässä te riisutte pois väärinkäsityksiä, jotka pitävät teidät erillään ykseydestä. Vain hämmennys on vienyt teidät siitä eroon, ja nyt te olette löytämässä tien takaisin. Emmanuel, mitä on jumalallisuus ihmisessä? Jokainen ruumiisi solu. Jokainen tietoisuus sinussa. Kaikki, mikä on ihmistä ja on ollut aikakausia sitten. Ihmisen laji on todella suuremmoinen manifestaatio. Älä ole niin ankaran arvosteleva, kun poikkeat siitä, mitä sinun mielikuvituksesi sanoo täydellisyydeksi, ennen kuin katsot olevasi oikeutettu Jumalaan sisässäsi. Tajuatko, miten rajoittavaa se voi olla? Kun sielu kokee valon, siitä tulee voiman keskus. Miten voit auttaa maailmaa valoon, ellet anna omasi loistaa, vaikka heikkonakin, kuten se alussa on? Älä arvioi sitä kilowateissa. Heti kun olet täysin hyväksynyt oman jumalallisuutesi, olet vapaa, olet vapaa, olet vapaa. Millaista on siellä, missä sinä olet, Emmanuel? Tiedät, millaista on kävellä hiljaa metsässä. Näet kauniin kukan,
sen puhtauden ja viattomuuden ja ehdottoman luottamuksen Jumalan lakeihin. Sanot kukalle, voi jospa sinä voisit hallita maailmaa. No, täällä se hallitsee. Miten sinä tulit tajuamaan ykseytesi Jumalan kanssa, Emmanuel? Olen käynyt läpi kaikki ihmiselämän ilmentymät, joita te nyt koette. Minäkin jätin ykseyden, koska halusin löytää oman tietoisuuteni ja tuoda sen takaisin ja lisätä sen Jumalan valoon. Matkan varrella rupesin unohtamaan niin kuin tekin ja lopulta rämmin maailmassa, joka näytti olevan niin erillään Jumalasta, että kun tuon kauhean uskomuksen koko paino iski minuun, tunsin ympärilläni pelkkää pimeyttä. Mutta kun kaipaus ja kipu kasvoivat, minä aloin kääntyä, juuri niin kuin te kaikki olette tehneet, etsimään valoa, tietäen, että jos minä tunsin tuskaa valon puutteen vuoksi, silloin jossain täytyi olla valoa. Jos pimeys olisi luontainen kotini, minä viihtyisin siinä hyvin. Niin minä käännyin, niin kuin tekin olette tehneet, ja kiipesin vuoria ja kahlasin jokia ja rukoilin moskeijoissa, temppeleissä ja kirkoissa ja seurasin opettajia ja kompastuin ja kuljin taas, kunnes tulin kehityksen siihen kohtaan, jossa saatoin sanoa todenmukaisesti ja täydestä sydämestä, olen yhtä Jumalan kanssa. Silloin vapauduin jälleen syntymien ketjusta. Emmanuel, miksi me lähdimme pois ykseydestä Jumalan kanssa? Ero Jumalasta aloitti rakkauden matkan. Yksilöityvä tietoisuus haluaa, kokemalla ihmisen todellisuuden, oppia tuntemaan itsensä täysin, kaikin puolisesti, niin että se voi palata ykseyteen mukanaan enemmän valoa ja ymmärrystä. Tämä laajentaa ykseyden todellisuutta, sillä kaikki asiat ovat jatkuvassa laajenemisen ja luomisen tilassa. Suuri Jumala on kaikkialla, ja silti ilman yksilöitymisen, eron kokemusta olisi tyhjää, jokin pala puuttuisi. Olisi valtava kokonaisuus, mutta ilman tietoisuutta, joka kokee, ilmaisee ja siksi haluaa tulla osaksi ikuisen luomistyön kuohuvaa maailmankaikkeutta. Te opitte olemaan kaikkein syvimmässä mielessä luojia. Te valmistaudutte ottamaan osaa Jumalan luomistyöhön. Tuhlaajapoika palaa. Totta puhuen, lankeemusta ei ole ollutkaan. Syntiin lankeemus on ihmisen kokemuksen symboli. Se kuvaa alkuperäisen päämäärän, joka on yksilöityminen, unohtumista, hämmennykseen eksymistä, sielun tavoitteen hukkaamista. Miten kukaan voisi jättää Jumalan? Jokainen on Jumalasta. Kun syntiinlankeemus toistuu, tarkastelkaa sitä kuin ihmeellistä karttaa, joka vie teidät valoon. Te koette syntiinlankeemuksen uudestaan joka elämässä. Jokainen jälleen syntymä auttaa teitä näkemään, missä te yhä vetäydytte pois, kiellätte. Teidän vieraantumisen tunteenne ovat ensimmäisen eron, ensimmäisen unohduksen heijastusta. Kaikki sykkii, maailmankaikkeuden sfäärit, linnunrata, maa, molekyylit, joista kehonne rakentuu. Ero ja paluu Jumalan luo. Se on universumin luovaa sykettä. Syntiin lankeemus on suurin rakkauden teko. Kuka haluaisi jättää ykseyden muuten kuin palvellakseen ykseyttä lähtemällä? Kun olette vaeltaneet läpi tuntemattomien vuosisatojen, ja aina siirtyneet seuraavaan tyhjyyden hetkeen luomaan valoa. Te olette matkan varrella pirstoutuneet ja unohtaneet, keitä olette
ja miksi olette tulleet tänne. Ja unohtaessanne te olette omaksuneet ihmisen persoonan ja yksittäisyyden, ja siksi tunnette nyt olevanne irti alkulähteestä, ja pyritte tuskastuttavan hitaasti palaamaan taas takaisin ykseyteen. Miten kaikki, mitä on, voi tulla persoonan tasolle? Kun te kuljette pois ykseydestä, te kuljette ykseyden kanssa ja olette itse ykseys. Te olette laajentuva ykseys. Te olette ykseys, joka luo. Sillä luojan on luotava, eikä luomisella ole loppua oleva. Koskaan ei tule aika, että tietoisuus sanoisi, no hyvä, olen tehnyt tarpeeksi. Koskaan ei tule aika, että valo sanoisi, olen valaissut tarpeeksi, tai luoja sanoisi, olen luonut tarpeeksi. Sillä kun jokin on, sen on pysyttävä luonnossaan, ja luojan luonto on luoda. Rakkauden luonto on rakastaa. Siksi te ihmispersoonina näette joutuneenne eroon siitä, mitä todella olette. Se johtuu vaatteista, joihin pukeudutte kussakin inkarnaatiossa, esittääksenne sitä, kuka olette. Ette pysty koskaan samastumaan täysin tähän esitykseen, sillä te tiedätte, kuka olette, ja se tieto vie aina eteenpäin, suureen tuntemattomaan ja takaisin kotiin, molempiin yhtä aikaa. Siinä onkin venymistä. Ja venymiseksi se jää, jos uskotte siihen, mitä luulette olevanne, ja että koti ja suuri tuntematon ovat eri paikoissa. Emmanuel, kuka oli Jeesus Kristus? Kristus on opettaja. Sanon on, ei oli. Sillä hän on yhä olemassa ja yhä teidän kaikkien tavoitettavissa. Hän on rakkauden ja valon, veljeyden ja parantamisen henki. Hän on syvästi mukana siinä, mitä ihmisten maailmassa tapahtuu. Jeesus on minun veljeni, teidänkin veljenne, valon olento. Ei ole ainuttakaan fyysiseen maailmaan tullutta ihmistä, joka ei sisimmässään olisi valon olento. Jeesus Kristus on ylin esimerkki valon todellisuudesta ihmisten maailmassa. Kristuksen syntymä on suudelma ikuiselta rakkaudelta. Se on suurimpia lahjoja, mitä Jumala on antanut ihmiskunnalle. Se on Jumalan ikuisen todellisuuden vertauskuva ihmisen muodossa. Hänen rakkautensa, hänen huolenpitonsa, hänen asioihin puuttumisensa symboli, kuten myös on sanottu. Kristuksen koko elämä, jos ihmiset voisivat tietoisuudessaan elää sen uudestaan, symboloisi suurenmoisesti jokaisen sielun kamppailua. Itseään epäilevää, tavoittelevaa, kasvavaa, laajenevaa, rakastavaa todellisuutta. Se olisi Jumalan sana lihaksi tulleen. Jeesuksen elämä oli peili ihmiskunnalle. Vaikka hänessä oli jumaltietoisuus, hänen sielunsa joutui ihmisyyttä kokiessaan tunnekuohuihin. Hän samastui varsin paljon fyysiseen muotoon, ja siitä johtuivat kysymykset, pelot, epäilyt. Mutta kaikki se annettiin, että ihmisillä olisi uusi ja syvempi ymmärtämys. Jeesuksen kamppailu oli kuin kuvasarja, jossa ihmiskunta saattoi nähdä oman heijastuksensa ja kasvun prosessin rajattomat mahdollisuudet. Se, jos mikä, on lahja Jumalalta. Jos Kristus olisi peili sinulle, millaisena näkisit itsesi? Miten se heijastaa teitä kutakin? Toiset profeetat puhuivat eri puheenparsin, mutta Jeesus puhui ihmisenä olemisen kautta. Ihmisen kokemus yhtyi henkeen.
opetus elettiin ja näytettiin. Kristus sanoi, katso ihminen, katso mitä voit tehdä, näe kuka olet. Emmanuel, palaako Kristus vielä joskus ihmisen hahmossa? Minä olen täällä muistuttamassa, että teissä itsessänne on Kristus, jota etsitte. Mitä taas tulee tuon loistavan valon ruumiillistumiseen, niin enpä usko. Toiset voivat ottaa sen valon itselleen. Heistä voi tulla opettajia, jotka toimivat tuon keskustasta virtaavan kirkkauden nimissä ja valtuuttamina. Muistakaa, että kipinä saa valonsa keskustasta ja että valo on jokaisen ulottuvilla. Tämä sokaiseva valon leimaus on teissä jokaisessa. Kun Jumalan tajuaminen tulee ihmisen hahmoon, se loistaa omalla valollaan ja tätä voidaan pitää kristustietoisuuden paluuna. Taivas on tila teidän sisässänne. Se jokin, joka tanssii valossa. Taivas on sana, joka on luotu ilmaisemaan sitä, mitä ei voi ilmaista. Taivas on teidän sydämessänne, tietoisuudessanne ja käteenne ulottuvilla nytkin, siinä missä kuljette. Taivas on iloa ja rakkautta, rajatonta rohkeutta toimia ja rajatonta luovuutta. Taivas on kaikkea, mitä etsitte ja enemmän. Taivas on teidän kotinne.